Miten saako sieltä tytöltä kysyä, että ootteko Manse Pepen kannattajia? Ei. Oikealta. Paljon se on korkeu? 3,2. Ei me. Eikö me? Ei. 3,8 tää auto. 3,6. Se on siinä ja siinä. Silta kyllä. Silta hämäs. Terve. Kiitos, kiitos. Sataako tänään vettä? Täällä on satanut, mutta toivottavasti ei sata. Ei se varmaan ihan järkevää. Moro, moro. Kuopiosta suoraan. Kyllä. Kiitos. Eetu! On se kautta pelannut. Vastustaja taas. Katsotaan nyt mitä sitä tulee. Ovat paljon vaihelleet kokoonpanoa. Pääsääntöisesti kuitenkin, että jalkoja ei oo. Paljon vievät kovilla. Käytännössä joutuvat viemään melkein kaikki. Menevät vielä omista kaikki, niin tuon ykköstä täälläkin näyttää se. Malttia taas. Pitkät vuorot, ei jätetä tyhmään kohtaan lyöntejä. Luotetaan siihen, että jossain vaiheessa tulee ne juoksut. Keskisauma, paras sauma tuossa. Ja sitten tuo palloväli. Omien vahvuuksien kautta takaa. Ja vettä sataa. Alkulämmöt alkaa. Kuka teillä sää vastaava oli täällä? Katsotaan, onko se kotona? On kuolle! Kyllä ainakin menisin varautua täysin. Sää vastaava. Eikö minä luvannut, että toivottavasti ei sanaa? Sanotaan, että ei se kahta tuntia sajaa, ei se väliaikaa sajaa. Ei tää kahta päivää yhtä aikaa, kun se on yön välissä. Niin. Sami, millaisia muistoja sulla on Lievestuorella peleistä, milloin oot täällä ollut? Viimeinen kerta, kun on täällä käynyt, lohkofinaalit 2007. Olisiko se Itälohko ollut silloin? On. Ei voi Jyväskylä olla Pohjois-Lohkossa. Niin voitettiin kolmas ratkaiseva peli täällä ja voitettiin meidän lohko. Oikein. No niin, eli miesten ykköspesistä Lievestuore Tampere. Yes. Ja sitten tuli ihan toukokuun tuomarikirjekin, että pitäisi kaari käyttäytymistä kattoa, että siitä on liksu. Paikotellen. En ala hiuksia halkomaan, että jos siellä asutaan, niin siihen puututaan. Joo. Puututaan sitten ja
Vestesundin Perttu Siepparina takaisinkin joutui joko kakkosrajan pieni käytästä joutuu pelaamaan kyllä tosi lähellä. Sitten tuota Ville Viljanmaa tullut ysiksi, siltä kanssa niin kovaa vaakamailla lyön. Sitten se, kun toi Petrus on tossa niin kutosena, niin niillä ei ole mitään väliä, vaikka niillä jää siitä. Kyllä. Tulee varmasti niin kuin merkistäkin sitten reunoille vetoja ja niin kuin pelaavat, jos ne takasta saa tuota yksikäisessä, niin ne ei kyllä ajattele, että ei pitää pelata perälle. Tai se, jos ei se Savone, lasketaanko se? Virolainen on varmaan juoksuvauhdetta ihan nopeampia tässä, jos se joutuu ruokas nopein varmaan. Ja. Eikö se kuule kuitenkin ihan hyvin? Ne on 4 tuntia. Joo. Tai ereillä sitten, jos joutuu juoksemaan, niin sitten kulkee ihan hyvin. Kyllä tarvittava pinnat. Talvella hävittiin näille, sama ei tapahdu kahdesta. Täällä tarvitsee olla pinnan mukaan. Yh, kakko! Olli Pekka Rajala, 3 kopparia, 6 santoja. Ovalle! Jaa, sielläpä jo. Etukentä. Vastautakin vielä, ota vastauta. Älä ota siinä. Rynne laittaa nyt sen käisiin. Älä ota vastaa siitä. Ota vastauta. Silleen, että Valle saa sitä vielä. Ei sitä vaan, se on vaan se mahu. Hyvä! Kisään mennä. No niin, sieltä lähtee. Kyllä, ja helvetinmoinen liike. Kyllä, tuotuksia tulvittiin. Tsemppiä jatkat. Hei. Ei vittu lähetä tähän anemukseen, tuon naaraskeluun. Heti, hei. Ihan kuulemme. Samalla lailla, joo, tuuletus jokaisesta onnistunut. Joo, ne. Niin nyt iskuu. Yhkaa, koo! Hei! Lopalleen! Näin! Väijän! Yksi! Täällä on vääräjä! Pieni pieni paa vahtuu. Hei, hei! Ja Teka pieraseni lähtee pois. Iisompa tunnelma. Noin! Bravo! Hyvä Ilpo! Bravo! Noin! Availta heti sinne, kyllä availta. Niin ne on sarekkelin lippu. Hyvä jätkät, hei! On niin vaikeet nuo sisäpeliin nuo olosuhteet nyt, että ulkona pitää olla tosi tarkka. Äsken yksi kopinnosto väliin ja sitten toinen väliin räpylästä, niin heti pinnin.
On nimittäin on vaikeeta tehdä sisällä pinnaa. Takaisin on melkein pitää kailua palloa väliin, että saa pinnaa. Kerrallakin ihan hyvä osuma kolmosluukun kohdalle, niin ei mene mihinkään se pallo. Maahan ensin näin! No niin, nyt on niin hyvät tuurit ollut, että nyt pitää ruveta tekemään itse. Katista jää. Kyllä katista jää. Olisi hyvä, että kentä on tärkeää. Sataset pilaan. Jos lyödään puumia, niin lyödään sen Pettersundille. Joo. Se heittää hyvin se tonne. Sille sille. No niin, mennään. Lupa tärkeää. Hei, minä halusin nähdä, että tuota kolmosluukusta joutuu suorittamaan kolmas puolella. Ihan saattaa niin hyvältä, että on tappikupperiäksi. Kumuraikaksi. Se on kyllä, siihen pitää saada hyvä lyöntistä siihen luukkuun. Joo, kyllä mä sitten. No ne. Petrus Heuvinen ottaa tämän lintakuskuksen vaarituksen esityksen esityksen. Tämä on tämmöinen. Onne, mua. Sitten mä täytin mennä.